Eli aiheena TKI-aineistohallinta ja siihen kehitetty ja käyttöön tänä kesänä otettu tuulityökalu. Teemu tuota sivuskin jo tuossa edellisessä esityksessä, mitä ovat tutkimusaineistot ja mitä on TKI-aineistot. Tutkimusaineistoilla tarkoitetaan niitä resursseja, joita tutkija tuottaa tai joita hän käyttää tutkimusprosessin aikana. Ja aineistohallinnan näkökulmasta keskeistä on se, että siinä on siihen varsinaiseen raakadataan yhdistetty metadata, joka niin kuin luo sen tutkimusaineiston, jota voidaan tallentaa. Ja se samoin koskee myös TKI-aineistoja. Eli metadatan avulla on tarkoitus, että niistä voidaan tehdä paljon hallittavampia ja jälkeenkäteen käytettäviä. No, miksi aineistohallintaa? Tutkijoilla ehkä esiintyy semmoista niin kuin mustasukkaisuutta jossain määrin siihen omaan aineistoon, ettei kukaan pääsisi hyötymään siitä mun keräämästä datasta. Ensinnäkin aineistohallinnassa on se hyvä puoli, että se luo talon pelisäännöt. Helpottaa hanketyöskentelyä niin sen tutkijan tai hanketyöskentelijän omasta näkökulmasta kuin koko korkeakoulun näkökulmasta. Eli tietää, mitä ollaan tekemässä, miten kerätään aineistoa, missä sitä on. Ja ylipäänsä, ketä siinä projektissa on mukana, niin kaikilla on se sama tieto. Se on pelkästään jo, vaikka kuinka olisi, ettei halua avata sitä aineistoa, niin se on jo pelkästään hyvä juttu. Varmistaa TKI-laadun ja läpinäkyvyyden kaikilla TKI-prosessin tasoilla. Rahoittajat alkaa vaatia ja osa vaatii sitä jo yhä enemmän. Eli Akatemia Horizon 2020, Tekes on ottanut siihen päin askelia ja niin edespäin. Ja se helpottaa rahoittajien tekemään seurantaa, kun tehdään aineistohallintasuunnitelmia. Helpottaa aineiston käyttöä ja löydettävyyttä, helpottaa tutkimuksen toistettavuutta ja mahdollistaa jatkokäyttö- ja pitkittäistutkimukset. Ehkä toivon mukaan jatkossa luo kaupallisia innovaatioita ja mahdollistaa niin kuin innovaatiotoiminnan ja tutkimuksen semmoisen niin kuin kiihtymisen. Meillä on jo joitakin ihmisiä talossa kyselleet, että olisiko mahdollista päästä käyttämään sitä tai hyödyntämään sitä avointa dataa ja luomaan sieltä kautta innovaatioita. Ensin pitäisi tietysti olla AMKEista sitä avointa dataa, jota voidaan lähteä hyödyntämään. Mutta hienoa, että on ihmisiä, jotka on innostuneita jo siitä ajatuksesta, että sieltä löytyisi innovaatioita. No, mikä on tilanne tällä hetkellä? Tiedän tapauksia, en sano, että ne olisi laureasta, mutta että tutkimusaineisto on datatikulla. Tai se on kiintolevyllä, kiintolevy poksahtaa, tai sitten hankkeessa eri tahoja ja joku lähtee pois, ja sitten ihmetellään, että missä data olikaan. Tämän takia on hyvä, että luodaan aineistohallintasuunnitelma jo silloin, kun haetaan rahoitusta. Ja se aineistohallintasuunnitelma auttaa hahmottaa hankkeen niin kuin sitä koko elinkaarta, miten sitä aineistoa käsitellään, miten sitä avataan, avataanko sitä ja miten sitä jatkokäytetään, sen prosessia, tekijäoikeuksia, IPR-kysymyksiä. Ja myös sitten se aineistohallintasuunnitelma on annettavissa sitten, kun se on kerran tehty niille rahoittajille. Ja sen tulee kattaa seuraavia asioita, miten data hankitaan, dokumentoidaan, säilytetään, miten tutkimusdatan jatkokäyttö mahdollistetaan, minkälaisia sopimuksia tehdään dataomistajuudesta, käyttöoikeudesta, lisensseistä, datahallinnan kustannuksista. Ja toivon mukaan se datahallintadokumentti on sellainen muuttuva dokumentti, eli sitä voidaan myös päivittää sitten tutkimuksen edetessä. Ja tähän toimintaan on kehitetty tämmöinen Data Management Plan -tuuli, DMP-tuuli. Eli se on melko yksinkertainen työkalu aineistohallintasuunnitelman tekoon. Ja se on Helsingin yliopiston kirjaston koordinoiman projekti alkanut vuonna 2015. Siinä on ollut 17 organisaation mukana suunnittelemassa sitä. On ollut käyttäjäryhmiä, joiden kanssa on suunniteltu, testattu eri yliopistoissa. Ja se perustuu avoimen lähdekoodin ratkaisuun, ja se on kehitetty Isossa-Britanniassa, missä se on hyvin laajalti käytössä. Kesällä 2016 tuuli on tullut mahdolliseksi ottaa käyttöön, ja me ollaan nyt tässä muutaman AMKien henkilön kanssa testailtu sitä, kokeiltu sitä. Selina on tehnyt käännökset sinne, eli se on käyttöön otettavissa, ja sieltä löytyy AMKien omat pohjat. Ja
Hankkeiden rahoituksen haussa ja aineistohallintasuunnitelman teossa suosittellaan käytettäväksi tuota DMP-tuulia. Siellä on AMKille oma aineistohallintasuunnitelman mallipohja, ja sitten sieltä löytyy joitakin rahoittajien mallipohjia ja muutamia esimerkkejä, miten käyttää. Ja mikä siinä on ideana? Se kysyy keskeiset kysymykset siitä, miten tehdään aineistohallintasuunnitelma, jota yhä useammassa tapauksessa rahoittaja vaatii. Ja toki niitä aineistohallintasuunnitelmia voi tehdä ihan itsekin, Wordillä tai millä tahansa. Olen nähnyt itse sellaisiakin ja ihan hyviä tapauksia suhteessa siihen, miten paljon niin kuin talossa on mietitty noita asioita. Mutta se, että siihen on valmis työkalu, joka kysyy niitä asioita, jotka on keskeisiä, joita siinä niin kuin aineistohallintasuunnitelmassa täytyy kertoa, niin sehän on tietenkin aivan valtava etu. Ja nyt kun olette aloittamassa, ne, jotka täällä on TKI-porukkaa, kun te olette aloittamassa hanketta, kannattaa ehdottomasti ottaa tuo DMP-tuuli käyttöön, koska se helpottaa sitä toimintaa. Kysyy ne tärkeät kysymykset. Te voitte sieltä tallentaa, tulostaa sen teidän suunnitelman. Ja se on niin kuin, sitten ei tarvitse olla niin huolissaan kuin ehkä se, että jos te aloitatte puhtaalta Word-dokumentilta itse naputtelee. Tässä on näitä kysymyksiä, mitä se kysyy. Pystytte itse luomaan sinne tunnukset. Me lounaan aikana Jaanan kanssa esitellään, tuulia. Ja sinne pystytte itse luoda tunnukset. Se on melko helppo ottaa käyttöön. Se järjestelmä ei ole hankala. Hankalaa on enemmänkin se, että miten te siellä teidän omassa talossa organisoitte ne asiat. Minkälaiset prosessit te luotte. Ja mikä on tilanne tällä hetkellä? Takaisin siihen kysymykseen. Eli AMKeissa pitäisi luoda aineistohallintapolitiikka. Osassa AMKeissa tämmöinen onkin jo vireillä. Ja toivon mukaan yhteistyössä niin AAPan, talon TKI:n, IT:n, johdon ja mahdollisesti kirjaston kanssa. Eli niin, että siinä löytyisi niistä kysymyksistä esimerkiksi nyt sitten, että missä käsitellään sitä dataa sen hankkeen aikana. Onko siinä esimerkiksi, että IT antaa verkkolevyasemaa, johon annetaan tunnuksia hankkeessa mukana oleville, mihin niin kuin käyttöoikeuksista, metadatan teosta ynnä muuta. Eli pitäisi luoda sellainen porukka, jotka voi vastata näihin kysymyksiin niin, että niitä oikeasti saadaan suunniteltua. Eli ajattelisin, että olisi järkevää, että kussakin AMKissa olisi ihmisiä, jotka olisivat vastuutettu niistä kysymyksistä niin, että he voisivat tarjota tukea TKI-porukalle. Eli politiikka konkreettiseksi. Missä dataa käsitellään, tietosuojataan, varmuuskopioidaan, mistä saa apua tekijäoikeuskysymyksiin, metadataan, sen tallentamiseen ja sitten datan mahdollista avaamisesta ja jatkokäytöstä. Ja tämä vaatii monia eri tahoja yhteistyötä. Sitä ei voi yksi tämmöinen kirjastonhoitaja ratkaista. Eikä myöskään pelkästään yksi TKI-johtaja tai johtaja joltain ylemmältä tasolta, vaan että siinä täytyy olla monia tahoja, jotka tekee yhdessä töitä. Joo, kiitos. Joo, kiitos Minna. Olisiko kysymyksiä? Mulle tuli ainakin itselle mieleen se, että kun sä puhuit, että rahoittajat alkaa vaatia, niin nehän oli Tekesiä ja Suomen Akatemiaa ja sitten ulkolaisia rahoittajia, mutta onkohan ollut mitään puhetta, että miten niinku rakennerahastot, EAKR ja ESR, maaseuturahasto, miten onko siellä ollut puhetta, että alkaako ne vaatia mahdollisesti näitä aineistohallintasuunnitelmia? Niistä mä en tiedä. Onko täällä jotain tahoa, joka tietäisi? Kiitos. Mä en todellakaan tiedä, mutta mä katson Mariaa ja vastataan yhdessä. Nämä rakennerahastojen tietysti se taustalähtökohta on vähän toisen tyyppinen, kun ne on tämmöisiä kehittämisrahastoja, jos voisi näin ajatella. Ja jotenkin me on ainakin aikaisemmin törmätty monessa ammattikorkeakoulussa siihen, että lähtökohtaisesti niissä sopimuksissa niin se rahoittajan aineistot, eli nämä ohjeet on tullut sieltä EU:n direktiiveistä ilmeisesti kansalliselle tasolle ja ne hankkeissa tuotetut aineistot ikään kuin rahoittajan aineistoja.
Ja mä katson vielä Mariaa tässä näin, että olenko mä oikeassa, mutta näin ainakin muistelen tämän keskustelun niin kuin monta kertaa käytävän. Ja kyllähän tämä on aika oleellinen kysymys, minkä Selina esitit, että jos me kun me tiedetään, miten ammattikorkeakoulujen ulkopuolinen TKI-rahoitus tällä hetkellä jakaantuu, niin ollaan näissä rahoitusvälineissä, mitä säkin luettelit, mutta aika monella nämä rakennerahastot on ollut myös merkittäviä tämän ulkopuolisen rahoituksen niin kuin välineitä. Mutta nyt mä annan Marialle, että mä en tiedä, että sanoinko mä ihan jotain väärää, mutta tämmöistä mä niin kuin muistelen taustasta. Joo, mä lähetin itse asiassa jaettavaksi tämmöisen yleisesti, miten EU-komissio näkee tämän tutkimusdatan hallinnoinnin. Et mä en ole varma vastaako se nyt näihin, mutta mä selvitän tämän kysymyksen ja palaan niin, että se voidaan jakaa tämän mutta mulla on niinku jaettavaksi semmoinen yleisesti komissio pitää tätä tutkimusdataa ja sen hallinnointia hyvin tärkeänä. Kiitos. Tätähän on niin kuin yritetty selvittää tietosuojavaltuutetunkin kautta, että kenen niin kuin aineisto se on silloin, kun se esimerkiksi ESR-EACOR-hankkeessa on kerätty. Ja viimeksi se oli käsittelyssä niin, että se aineisto, niin kuin omistajuus ei siirry kuitenkaan sinne rahoittajalle. Mutta se olisi ihan hyvä nyt sitten vähän tarkastella sitä EU-dokumentaatiota, jota se tietosuojatoimistokaan ei oikein loppuun asti ymmärtänyt, kun tätä kysyttiin.